4 kertaa. Joo. 1. Virrat tulee 2. 3. Vähän ilmanpussari kun tukossa. Vähän tää alkukäynti on 3 minuuttia ja tämmöstä. Vähän suuttimissa on varmaan vikaa. Niin, mutta se on Painapa hyvin hellasti kaasua tuota. Ei vielä. Sitten kun vesipumppu lähtee jyrrään, nyt otan kytkimän ylös. Nyt on jalka pois kytkimeltä. Mut tuolta tulee ihan varmaan laillisia arvoja silloinkin. 3, 5, 8, 700 lukee kilo. Joo. Sitten tuolla on tuo jakoavainmerkki, että se on huollon merkki. Joo. Mutta en mä tähän öljytähän pitää kans heti vai? Joo, kyllä. Se on nyt normaalia sellainen. Niin, mutta vaihetuorista en tiedä, mutta näin tää hienosti lähti nytkin. Tää tasaantuu tää käänti 5 minuuttia, se ei enää kuulu tätä puksutusta. Eikö se ole vielä painanut kaasua sitten? Nyt vesipumppaa vettä susta. Mä otan minuutin ja tässä Joo. kelloaika sitten ei oo mennyt minuuttiikaan startista vielä. Joo. Tuossa näet, nyt tuli 1 minuutti. Joo. Mä otan niin monta, siis 100 kertaa tästä nyt vuodesta 16, mistä tää on seis. Joo. Marraskuusta, niin käynnistänyt. Silloin kun se ollut viimeksi niin katsastettu? Se katsastettiin silloin sinä syksynä, kun äiteni kuoli 19. Ja sitten siitä vuosi eteenpäin se päättyi lokakuusta 20. 20 vuonna Päättyi. ollut viimeksi niin liikenteessä? Ei, kun vaan katastu, konttorilla käytetty ja siirtoluvilla ajoi. Sitten se seppälä kirjoitti sen rajoitintodistuksen. Joo. Niin, tästä on kai ne. Tää on 03 muistaakseni eikä 2. Joo. Joo, pitää se on väärin mulla. Ei kun 2. Joo. Marraskuussa 2. Niin, mutta se tuli lokakuussa 02 se pakollinen rajoitin. Joo. Kuukautta ennen kuin tää otettiin käyttöön. Joo, niin. joo. Mutta ei sillä ole väliä, kuka tästä rallia ajaa. Niin. Mutta ota tuosta